näköt... Vittu! Ammu kameraa! Ammu kameraa! Jallutteli ja pisti kaverin mukaan tällaisen. Erittäin suuri respect. Erittäin suuri respect. Aiempi jallupullo. Katsotaan näkyykö juontaja perjantaina Helsingin keskustassa. Näköt... Vittu! Olipa vitu hauska. Vittu, että sä... Mitä sit tulee? Näytä meille. Ekviitter! Mäkin kävin tosiaan tossa Stepan kanssa lenkillä, niin mulla oli nahkalappi ja hyi helvetti, että oli kuuma. Kukaan ei sakkaa munaa. Oho. Mä en halua tietää enempää. Kaverit! Rauhoitu se vaan koira. Se söi meidän radion! Se söi meidän radion! Mene suoraan tonne, koska tuolla on valotunnelin päällä. Löysin munavatkaimen! Ketä vatkataan? Mä löysin. Ehkä me yhtiöllä voidaan antaa tätä. Nyt me ei anneta sulle enempää herkkaa. Odota, sä syöt sen tässä näin. Kuuluuko Stepan? ASMR by Stepa. Hyvä Stepa. Stepa. Tervetuloa perseilyyn. Ai mä oon taas sun sisällä. Ihanaa. Mitä? On vaan walkie-talkie. Vittu tulla sieltä saa. Sinne meni. Saanko sitä rahaa? Mä voin soittaa. Sinne vittu meni. Ota siitä, saatana. No vittu, tulee nyt. Tule nyt perkele. Stella! Käy kattoo tässä välissä, miten mun koira jakselee. Onko se selossa enää vai mitä hittoa se tekee? Ai saa. Kaikki niinku jää tähän näin. Haistakaa paska. Ai noin. Tää on niinku ihan helvetti. Mulla on ne koodit. Se koodi siinä niin tarjolla, että on helppo saada. Ja on kyllä tosi iso jo. Joo, sori mä... Älä mene. Hän sanoi, että älä mene. Onko se vielä siinä? Siellä on joku örkki suoraan ovelle edessä. Onks Mirkku kuollut? Destroy Intel. Dude.